Tänään jo yksi hyvä paikka ollut Ruostilalla. Nyt tulee sitten Hämäläinen. Hämäläinen veivaa ja kyllä veivaa komean maalin. Ei kyllä paljon päätä pakota Hämäläisellä. Upea maalin veivaa kyllä Suvi Hämäläinen. Ja on tämä kyllä melkoista menoa. 10. ottelu Suvi Hämäläiselle ja 15. maalia. Jälleen tulee kyllä Klassikille paha virhe. Siinä puolessa kentässä menetetään pallo ja eipä Hämäläisen kaltainen pelaaja kyllä näistä paikoista useasti erehdy. Ja kyllä nyt on sitä kuuluisaa malttia ja kärsivästi. Katsokaa noita veivejä. Upea maali tältä suurlupaukselta.